Moi kaikki! Tänään te näette videon, missä mä tein itse kepparin. Ja tää on siis se prosessi, että miten mä teen sen. Ihan ekaks mä vaan pesen tän fairilla, koska tää oli jo jäänyt tonne ulos. Ja tää oli semmonen vanha, semmonen vähän kuin iso, ehkä jonkun metrin kokoinen pehmoleluhevonen. Niin mä teen siitä siis kepparin, niin mä pesen se ihan ekaks fairilla, koska se on jäänyt maahan ja se on ihan likainen. Ja toinen puoli. Sitten mä ihan vaan harjaan tällä mun yhdellä keppariharjalla tätä tälleen, että tulisi mahdollisimman puhtaaksi. Ja nyt mä ihan vaan pesen tästä nämä saippuat pois, kun mä oon ihan huolella, tiedättekö, niinkö harjannut tän ja niin. Nyt mä sain tosiaan ton pestyä ihan huolella. Ja nyt mä vaan menen sisälle kuivaa sitä mun omalla pyyhkeellä. Eli nyt mä oon vaan kuivannut nää kepparin alaosan ja pään. Niin nyt mä itse asiassa alan tätä pumpulilla ja ompelee. Tässä on neula ja sit jossain tuolla on lanka. Joo, älkää välittäkö tosta sotkusta. Keppari on nyt valmis. Oli kyllä aika rankkaa tehdä se. Nyt mä sain sen just ommeltua ja tolleen.